Reinissä melkoinen virta. Tavaraa tulee ja tavaraa menee. Alavirtaan mennessä saa kippari pitää hyvää vauhtia, että säilyy paatisohjattavuus. Tähän sillä mahtaa olla jotakin kuivarahtia, koska on kannet vedetty päälle. Kaksosainen työntöproomu. Laivurilla näkyy oleva autokin mukana. Pääsee käymään kotonansa Välisatamasta. Ylävirtaa ajetaankin sit huomattavasti hitaammin, kun joki painaa vastaan. Tämä näyttää joltain säiliölaivalta, mutta olisiko tyhjä? Jaa, voi sen noinkin tehdä tietysti. Siis sen kun kiskoo. Tässä on rannassa semmosia suvantokohtia, että siinä on varmaan hyvä soutaa. Siellä on Leverkusen muutaman kilometrin päästä ja 30 kilometriä siitä tulee Kölni seuraavaksi. Sinne menee jotakin. Tai sit se on tyhjä, kun on noin paljon vesivaraa laidas tyhjänä.